Pakkasin jo kapsakin. Palatsiin ja puutarhaan, Laakson rauhaan kustantaa, vain sen, että uskaltaa. Saisinko matkalipun, vai krisaisen ja parsitun? Rauhoittava toi savukone, kun se menee sillai päälle ja pois. Hyvin jytisee. Mihin mä menen? Mitä mä teen? Aina toi varjo seuraa. Mihin mä menen? Mitä mä teen? Aina vain huonoa seuraa. Koitan jatkaa eteenpäin, mutta taaksepäin. Jalat korjuu näin. Koitan katsoa aurinko. Sain tämän kohtalon kai kortteessa. Mihin mä menen? Mitä mä teen? Aina vain huonoa seuraa. Aina riittää huonoa seuraa.
ajatus viimeinen. Katos unessa, aamu sumussa. Katson, katto ikkunaa. Siellä kasvot näen. Ne hämmentää, aiko, kuka mä oon, mitä mä oon, miksi mä oon, näin. Kiitos. Yleisökysymys. Kuka teistä muistaa juhannuksen 76? Yksi herra haroo hiuksia siellä takana. Kukaan muu ei sano mitään. Se oli juhannus ja juhlat Saarijärvellä. Olitko säkin siellä? Ei kun mä oon täällä, siellä on Lutas Praisti, totta jumalautsi, mitkä aistimukset mussa aikaan saikkaan. Kanesit, Vikut, Virtanen, Tuohi, Torvi, Apostoli, tiedät sen, et vaikka hallitukset kaatuu ja tietokoneetkin ne maatuu, sama laito ei koskaan voi. Vaikka siitä on jo ikuisuus, ei rock'n'roll kuole koskaan. Jytä kesä 76. Pitkä kuuma jytä kesä 86 ja 96. 06 16. Tajuuko nykypennut enää mitä juttuja? Ennen luettiin esintroja ja soundeja. Ja jalluja ja rattoja ja nyrkkipostia ja vippiä ja... Mitä näitä muuta on? Voi katsoa vaikka netistä. Oh yeah.